No niin, hyvää iltaa kaikille ja mä lähden nyt testaamaan tällaista juomaa. Ottakaa sitten hetken siinä. Saan tän auki tästä. Niin lähdetään katsomaan minkälaista juomaa se on tässä Brewayn tämmöisessä purkissa. Mä ostin tällaisen, niin mä oon laittanut sen tänne. Ja tällaisä tää nyt on. Tää on ollut jonkun aikaa mulla jääkaapissa ja se on sitten tällaista. Smoothies, miksi? Ja täällä lukee jotain tosta. Mä leikkasin sen tossa, mutta täällä sanotaan, missä se täällä oli. Tossa 1-3 päivää, mitä helkattiin tuolla. Missä? Tossa. Käyttöhän sekoita. Annospussin sisältö 300 grammaa ja 3 desiä maitoa. Sekoitus pullossa 1-3 kertaa päivässä. Eli tätä voi käyttää 1-3 päivää tätä pussia mun mielestä. Tätä voi käyttää 1-3 päivää, mutta mä nyt pistin kaiken mitä tässä pussissa oli. Tuppasin sen tähän, että mä rupeen sitä annostelemaan mitään 3 päivää. Niin. Katsotaan meneekö maha kuralle, kun se on taas sinne saatanan maitoon tehty. Kun näitä lukiks tässä, tätä voi veteenkin. Tässä luki, että voit sekoittaa myös veteen. Yes. Jee. Sitten nää voi olla hyviä. Jos tässä lukeekin, että myös veteen. Yes. Ei tarvii sekoittaa tuohon saatanan maitoon, kun nämä on aina semmoisia maitopohjaisia tuotteita. Niin ei saatana, aina tarvitse siihen saatanan maitoon laittaa. Mutta lähdetään katselemaan ja minkälainen olo tässä taas tulee, että saako nukuttua, jos maha on kuralla, kun ei saa nukuttua, kun maassa kiertää. Mutta tosi, tässä on aika suklainen tuoksu. Ei, katsotaan mitä tässä on. Hyi hitto on hirveen makusta. Hyi helkatti. Hyi saatanan pahaa. 0/5. Aivan. Nyt on kyllä semmoista, että oksa pois. 0/5. Kyllä on paskaa. Niin paskaa kuin olla ja osaa. Huhhuh. Hyi helkatti. Täytyy kai varmaan käydä kaataa vessanpönttöön tääkin litku ja se on siinä. Mutta ei näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oli kyllä semmoista kuraa, että huhhuh. En tiedä kelpaisiko sijoillekaan tämä. Hyi saamari. En usko, että kelpaisi sijoillekaan. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Maistuisiko sulle vai meneekö vessanpönttöön näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän? 0/5.